Mä en ole koskaan kokenut, että kukaan on tunkenut minulle alas mitään kulttuuria. Mutta tietenkin on niin, että se kun joku väittää, että tämä on suomalaisuutta, esimerkiksi Patriotti.com väittää, että he ovat niin kuin suomalaisuuden niin kuin perikuva, niin mä koen, että se on loukkaavaa kaikille suomalaisille, koska mun mielestä he ei ollenkaan arvosta sitä, mitä mun mielestä on suomalaista. Tasa-arvo, yhdenvertaisuus, meidän perustuslaki on suomalaisuuden niin kuin peruskivi, eikö niin? Kyllä, mutta nyt sä mainostat ihan vääriä saitteja. Niin, mutta mä otin niin kuin äärimmäisen. Koska minkälainen se on oikein? Mä en ole ikinä kuullutkaan. Ei sä et ole käynyt katsomassa, no ei kannata. Mutta mä tarkoitan vaan sitä, että joku voi ottaa omia sen suomalaisuuden ja sitten määritellä sen itse. Ja aika harvoin, ja se ei tarkoita sitä, että hän voi sanoa, että kaikki muut on väärässä. Ja mä luulen, että on parempi niin, että me ei niin määritellä, vaan se on sellainen asia, joka mitä yhdistää. On tosi paljon asioita, mitä yhdistää. Se on tunne, että me kuulumme tänne, että me olemme okei. Mutta että sitä saa niin kuin sit harjoittaa vähän eri tavalla ja että se jatkuvasti muuttuu, koska me ollaan yhteydessä ulkomaailmaan. Itse asiassa kaikkein vähiten niin, että meille tulee maahanmuuttaja. Enemmän niin, että me ostamme saksalaisen pesukoneen tai amerikkalaisen hampurilaisen tai italialaisen pizzan tai intialaista teetä tai mitä tahansa me nyt sitten tehdään meidän elämässä. Että se monikulttuurisuus minun elämässä, joka tulee niin kuin ulkomaailmalta, niin itse asiassa on enemmän sellaista, mitä mä kuuntelen amerikkalaista musiikkia tai englantilaista Adelia, joka on aika mielettömän hyvä. Tai, että aika harvoin joku on tuputtanut sitä minulle, vaan mä niin kuin poimin maailman Kato, nyt mä alan jo heittelemään. Sä oot fiiliksessä. Joo. Mä poimin rusinat pullasta ja yritän niin kuin nauttia parhaimmista asioista maailmassa, mitä on. Samoin. Niin. Joo, Joo, mietitään. Mehän on itse asiassa keskusteltu kaikki aiheet kuitenkin vähän tässä. Niin kuin. Ollaan. Ja mun mielestä tässä on ideana just se, että tulee vähän ajatusten vaihtoa. Tulee vähän ajatusten vaihtoa, tässä, että ymmärrämme toisemme paremmin. Yes. Niin kuin Hakkarainen ja Haavisto. Ne on niin kuin esikuvallisesti näyttävät meille, että meidän ei tarvitse olla niin omissa bunkkereissa, me voidaan keskustella näistä asioista ja lähentyä sillä lailla. Sun ei tarvitse olla samaa mieltä mun kanssa, eikä mun tarvitse olla samaa mieltä sun kanssa, ja me arvostamme toistemme oikeutta olla eri mieltä. Tietysti, mutta sitten on eri asia politiikassa, jossa niin kun, jos toinen ajaa vieläkin sellaisia näkemyksiä, jotka ovat niin kun, jotka vahingoittaa muita ihmisiä, niin ei se auta, että mä pidän hänestä ihmisenä. Ei se niin kun, tee asioita paremmaksi, jos on poliitikko. Niin ei voi niin kuin poliitikkona sanoa, että me ollaan nyt parannettu maailmaa sen takia, että me tykätään toisistamme. Vaan kyllä se on sitä, että pitäisi niin kuin jotenkin lähentyä ajatusmaailmaan, että ei halua vahingoittaa muita ihmisiä, että ei halua olla, niin kuin antaa muille vähemmän tilaa elää tai loukata. Se olisi mun mielestä ollut se, jos Hakkarainen kerrankin sanoisi, että homoilla on oikeus elää heidän omaa elämäänsä, niin se olisi ihan fine. Silloin olisi jotain saavutettu. Mutta ei se auta, että hän sanoo, että Haavisto saa elää omaa elämäänsä. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Kyllä mä ymmärrän. Mun mielestä silloin on jotenkin saavutettu poliitikkoina, mutta ihmisenä tietenkin on ihan hyvä, että he eivät sodi, jos tämä on se tavoite, että meillä ei ole sotaa. Mutta ehkä se on vähän liian vaatimaton tavoite, eikö niin? Mun mielestä se, että jos sota on hyvä tavoite, ja sitten se, että meillä on niin kuin aselepo, on niin kuin seuraava askel, ja sitten me voidaan olla niin kuin neuvotteluissa tässä vähän. Se on parempi, se on se ehkä tavoite. Mutta tarvitseeko meidän päästä niin kuin tämmöiseen konsensukseen, että kunhan me vain arvostamme toistemme mielipiteitä, jotka ovat laillisia, jotka eivät ole laittomia tässä maassa, niin eikö se ole niin kuin ihan jees? Koska eihän tässä maassa ole semmoista lakia, joka sallii niin kuin ihmisten diskriminoinnin niiden sukupuolisen käyttäytymisen. Aivan, mä olen samaa mieltä. Ja se on tietenkin se, että se tavoite pitäisi olla, että ei halua niin kuin tehdä pahaa muille ihmisille. Että ehkä se, jos voidaan päästä siihen ymmärrykseen, että kenelläkään ei oikeutta ajatella, että joku toinen on vähemmän arvoinen. Ja siitähän itse asiassa perimmäisesti on kysymys syrjinnässä. Että ajattelee niin, että on oikeus olla, toinen on vähemmän arvoinen kuin minä. Mutta sitten miten käytännössä tehdään poliittisia ratkaisuja, niin sehän on tietenkin niin, että siinä on paljon ajatuksia ja eri näkemyksiä.
Joo. Puhutaan tästä tasa-arvon ajatuksesta vielä pikkasen, kun meillä voisi olla semmoinen niin kuin lähtökohtien tasa-arvo, että kaikki lähtisi ihan samalta viivalta, kaikilla on täsmälleen samat velvollisuudet, täsmälleen samat oikeudet, vähän niin kuin tämä Amerikan perustuslaki, mihin sä viittasit aikaisemmin. Ja tämä on vähän niin kuin sellainen yhteiskunta, mistä jotkut kertoo, että se olisi niin kuin minarkistinen, eli anarkiasta seuraava, että meillä olisi niin kuin vaan lainsäädäntöelimet siellä niin kuin pitämässä valtaa. Darwinistinen ajatus. No, tämä on vähän sellainen. Tässä on niin kuin nyt yksi niin kuin äärikohta, että yhteiskunta ei ota rahaa eikä anna rahaa oikeastaan, se vaan huolehtii siitä, että kaikki sujuu laillisesti. Silloin meillä on niin kuin lähtökohtien yhdenarvoisuus, samat velvollisuudet. No sitten meillä on toisessa päässä täällä tämä sosialismi, jossa kaikilla on yhtä hyvä olla. Eli mun mielestä sosialismissa välttämättä se ei ole, mun mielestä sehän on, niin kuin, eihän se niin ole, vaan sosialismisille kaikille tasapäistetään. Et itse asiassa siinähän ei huomioida, että joillakin on niin kuin heikompia ja niin edelleen. Et mun mielestä siinä on niin kuin nimenomaan se, että viedään niin kuin yksilöitä se. Et mä näen itse sosiaalismissa ei kaikilla ole yhtä hyvä olla, mutta ehkä otetaan teoreettisesti. Ei huono olla, siis tämä on oikeastaan tämä pointti. Kaikki on siis yhtä köyhiä, kukaan ei saa nostaa toisten yläpuolelle, paitsi tämä nomenklatuura sitten. Joo. Niin, siis, eli periaatteessa yhdessä päässä valtio ei niin kuin siirrä rahaa taskusta toiseen ollenkaan, ja sitten toisessa päässä niin kuin esimerkiksi Pohjoismaiden... Tämä on tällainen republikaanien ajattelu, että paljonko valtio saa olla läsnä ihmisen elämässä. Vähän sellaista, mutta ne republikaanithan on melkein samoja kuin demokraatit nykyään sieltä yläpäästä. On. Siis se on ihan sama, kumpi presidentti siellä on. Oletko katsonut niitä kulutustilastoja? Esimerkiksi kun Clinton oli presidenttinä, niin valtio velkaantui vähemmän kuin Reaganin ja Bushin aikana. Ne pisti hirveät sotaohjelmat päälle, valtion kulutus nousi. Ne oli itse asiassa sosialisteja. Niin se on totta. Ja se on se, että Reaganin ajan, mutta sitten toisaalta voi ajatella niin, että koska amerikkalainen poliittinen järjestelmä on tietenkin aika monimutkainen, jos ajattelee niin kuin meidän näkökulmasta, tai tavallaan yksinkertainen, mutta että se, että tällä hetkellä se, että on demokraatti vallassa, niin ei välttämättä tarkoita, että hän pystyy toteuttamaan demokraattista politiikkaansa. Ei. Että siinä mielessä se tulos on aina tällaisen kompromissien, välillä aika hankalat kompromissitkin. Joo. Mutta meillä siis pohjoismaisessa hyvinvointivaltiossa otetaan niin kuin kaikilta rahaa, kierretään se valtion kautta ja jaetaan se tasaisemmin. Ja amerikkalaiset tulonjako. Niin, se on tulonjako. Eli amerikkalaiset kutsuvat sitä eurososialismiksi. Niin joo. Mä yleensä aina kerron, että kaikki ei ole sosialistia, että tässä on suuria eroja meidän näkemysten välillä myöskin tällaisessa hyvinvointivaltiossa, niin on eroja oikeiston ja vasemmiston valinnoissa. Ja sen itse asiassa näkee, kun on eduskunnassa läheltä seuraa ratkaisuja, mutta ne näkyy siellä pienemmissä ratkaisuissa itse asiassa. Mulla on yksi jako, toinen jako, joka mun mielestä on mielenkiintoinen, jonka mä oon kokenut eduskunnassa itse asiassa jako aika paljon myös, on suurten puolueiden ja pienempien puolueiden tapa ajatella. Ja mä oon itse ajatellut, että mulla on poliittisesti ollut tärkeää, että mä ajattelen, että jos yhdellä ihmisellä on iso ongelma, joka haittaa hänen elämään, ja sitten jos on miljoonalla ihmisellä pieni ongelma, joka ei haittaa heidän elämänsä kovin paljon, että kumpi on tärkeämpi. Totta. Ja mä valitsen silloin sen yhden ihmisen ison ongelman, kun taas hirveän usein suurimmat puolueet valitsee sen massan, sen volyymin, että he ajattelevat, että se ongelma yhteiskunnassa. No, totuus on ehkä jossain, tämä oli ehkä vähän karrikoitua, että tietenkin jos hirveän suurella määrällä on pieni ongelma, se pitää korjata, mutta että se ei ole matemaattista. Ehkä tämä tasa-arvokeskustelu, jos mä tuun tähän, että mun mielestä se ei ole matematiikkaa, ja mun mielestä on niin kuin tasa-arvoista ajatella. Kun ajattelee lapsia, niin se on aina jotenkin yksinkertaisempaa, eikö niin? Ja jos ajattelee koulua esimerkiksi, lapsi, joka on liikuntaesteinen, niin hän tarvitsee ihan ilman muuta paljon enemmän tukea, jotta hän pystyisi olemaan siellä koululuokassa ja saisi mahdollisuuden oppia. Mitä vaikeampi vamma, niin sitä enemmän. Niin se ei tarkoita, että hän on etuoikeutettu, että hänen kouluttamiseen menee paljon enemmän yhteiskunnan rahaa, vaan se tarkoittaa sitä, että me pyrimme tasoittamaan hänen niin kuin huonomman asemansa ja nostamaan hänet sinne samalle viivalle. Ja silloin tietenkin yhteiskunta on jo niin kuin tullut ja jakanut tätä rahaa puolestaan. Että se mun mielestä olisi tärkeä juttu. Mutta silloin yhteiskunta ei jaa niin kuin syntyperän tai uskonnon tai sukupuolisen käyttäytymisen tai tämmöisen perusteella ei tietenkään. Paitsi silloin, jos on jostain siitä johtuen huonommassa asemassa. Että kyllähän tietenkin syrjintäperusta voi olla nimenomaan tämä vammaisuus, mutta voi olla myöskin, että on huonommassa asemassa sen takia, että on joku muu ominaisuus, ihan mikä tahansa. Esimerkiksi
voi olla ihan mikä tahansa. Esimerkiksi terveydenhuollossa on aina ollut tosi vaikeaa miettiä, kun monet ajattelee, että jos aiheuttaa itse ongelmansa, juopottelee tai tupakoi, niin onko sitten oikein, että yhteiskunta maksaa? Nämä on tällaisia vaikeita kysymyksiä, että miten pitkälle yhteiskunta pitää niin kuin tavallaan tulla uudestaan ja korjaamaan, mitä itse tahallaan aiheuttaa. Ja mun näkemys on kyllä, että jos on ihminen että silti pitää yhteiskunnan auttaa, että se on sitä inhimillisyyttä. Ja myöskin, jos ajattelee vankeja, niin silti vangeilla pitää olla niin kuin inhimilliset olosuhteet. Tämä on tätä niin kuin ihmisoikeusajattelua, että jopa ihminen, joka itse ei ymmärrä omaa parastaan tai ei kykene hoitamaan omia asioita, niin hänelläkin pitää olla se, että me muut huolehditaan. Se on tietenkin vaikeaa, ja se onnistuu yleensä aika huonosti. Heillä yleensä menee huonosti joka tapauksessa, mutta se on se sivilisaation niin kuin mun mielestä merkki. Että kun opetusohjelmassa sanotaan, että monikulttuurisuus pitäisi hyväksyä, siellä ei tarvitse hyväksyä luonnonsuojelua, ei siellä tarvitse hyväksyä vihreitä arvoja, ei kestävää kehitystä, ei mitään tämmöistä. Tämä oli niin kuin ainoa näistä, mikä piti hyväksyä, tämä monikulttuurisuus. Mitäs tästä sanot? No mun mielestä tämä on niin vähän akateemista keskustelua, koska mun mielestä pitäisi myös hyväksyä luonnonsuojelu. Okay. Että kyllä mun mielestä voi opettaa lapsille myöskin arvoja. Ja kyllähän me, jos puhutaan, jos puhutaan uskonnosta, niin kyllähän me opetetaan kristillisiä arvoja tai eettisiä arvoja ja ajatellaan, että ne on niin kuin yleisiä. Ja ne voi olla myöskin monien muidenkin uskontojen yhteisiä arvoja. Monestihan me luullaan, että meillä on hirveän eri arvot kuin esimerkiksi muslimeilla. Ja kun keskustelee muslimin kanssa, joka on suurin eläin samanlaisessa tilanteessa, tällainen moderni ihminen, joka ei ole äärimmäisuskovainen, niin yleensä hän kokee, että hänen uskontonsa kertoo just samoista arvoista kuin että minä koen, että jos me puhutaan suomalaisista arvoista. Joten niin kuin erilaisuus ei ole niin suurta. Sitten tietenkin on niin, että ihmiset toteuttaa hyvin eri tavalla. Ja sen takia ehkä on tällainen moniarvoisuus ja monikulttuurisuus, niin mä näen ehkä itse asiassa enemmän, että se puhuu just siitä tällaisesta moninaisuuden ajattelusta, mitä sä itse asiassa ehkä ajat enemmän, ettei niin kuin pakoteta ajattelemaan yhtä lailla. Mun mielestä se ei sano sitä, että pitää olla yksi politiikka tekemään jotain, vaan nimenomaan puhuu siitä, että on erilaisia ihmisiä, että on suomalaisilla, meillä on paljon perinteitä, jotka on hienoja, voidaan arvoja. Saa olla ylpeä. Yhdessä ihmiset tarvitsee sitten olla kaikkia kulttuureita, mutta että ollaan vuoropuhelussa. Mutta että myös että tajutaan, että kyllä yhdessä ihmisessä on kuitenkin, että riippuu mitä tarkoittaa kulttuuri, miten pieneen mennään, niin kyllähän me niin kuin ollaan meidän vanhempien ja suvun, itse asiassa meillä on paljon sellaista, mitä me tuodaan eri paikoista, tai sitten ollaan opittu ihan jostain muualta, ja yhtäkkiä me tehdäänkin jotain kotonamme. Meillä on sushi-päivä joka perjantai tai jotain, niin eihän se nyt, yleensä se nyt ei tule siitä vanhemmilta, vaan se on yhtäkkiä se onkin sitten sen perheen kulttuuri, tai joku puhuu. Mä tiedän, että paljon mun lasten kavereilla niin on tällaisia takoperjantaita. Niin, sehän on aika uutta kulttuuria. Suomelle yhtäkkiä kaikki lapset menee McDonald'siin, niin koska se muuttuu suomalaiseksi? Eeva, keskustelemmeko me vielä kahdestaan sitten, kun olet presidentti? Toivottavasti. Eli saan haastattelun, kun olette vähemmistövaltuutettu tai presidentti. Tai presidentti. Joo, lupaan, koska että molemmissa tapauksissa. Joo, multa kaikestaan kaikki kysymättä. Okay, koska sopii. me mentiin flowssa niin mukavasti tässä. Joo, sopii. Joo, kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia. Sopii.